3, 2, 1. She always says, girls can do anything men can do. And she always has to push it further. Mä halusin tietää, kuinka pitkälle mä voin sukeltaa avannosta avantoon yhdellä hengityksellä. Mun ennätys, naisten maailman ennätys, on 50 metriä. Sitä ei ole rikottu ja siitä on jo 3 vuotta. Pystyisin sukeltamaan pidemmälle. 80 meters in cold water, it's a long, long dive. There's a reason nobody has died this far before. This distance she's planning to swim, it's already that she's hypothermic. 5 minutes. Sometimes I think, what if something happens and then I just drive home by myself and she's not here? 1 minute. Vaikeita asioita ei kannata jättää tekemättä siksi, että ne on vaikeita. Stop time!